Sari Kurki ja on koulun keittiössä töissä. Jukka Hirvonen, kirvesmies ammatiltani. Tämä oli tarkoitus vaan, että tehdään niin kuin loma-asuntona, että sitten myöhemmin muutetaan tänne pysyvästi, vaan sitten tämä nyt vähän nopeutuu tämä tuleminen kunnalle, mitä tarvii näitä käyttötarkoituksen muutoksia ja muita sitten. Että me olen saanut omilta vanhemmiltani tämän ennakkoperintönä noin 6 vuotta sitten. Ja täällä on sen 50 vuotta käynyt ja miehen kanssa nyt lähemmäs 40 vuotta. Tämä idea tuli vasta ihan sanotaan keväällä, kun ruvettiin miettimään, että kun vuokra-asunto oli aika suuri meille, pienempää asuntoa, sitten havahduttiin siihen, että no miksi ei voitaisi tänne tulla, koska me ollaan aina täällä. Siellä on kaikki tarpeellinen, mitä tarvitsee. Kun mekään on ajanut, kun kaupunki ajoo vähän, nythän tämä menee ihan niin kuin... Ei se siihen aikaisen ajello, niin ei se nyt se menee ihan. Kyllä, että ei siinä ole. No ensin pitää mieluiten olla yhteydessä ja selvittää sitten, että onko alueella kaavaa. Ja jos ei kaavaa on, niin sitten poikkeamisluvanhan se vaatii. Sitten jätevesijärjestelmä on lainsäädännön mukainen. Se on talviasuttava, eli on riittävät eristepaksuudet. Ja lämmitysjärjestelmä semmoinen, että sen pystyy lämpimänä pitämään. Ja sitten tietysti muutkin vaatimukset, palovaroittimet oltava, mikä on muutenkin tietysti pakollista, ja poistumistiet. Palovaroittimet löytyy, sähköverkkoon kytketty toi ja lomarakennus vielä, mutta kohta asuinrakennus. No varmasti, keleppäis mullekin kyllä tämmönen. Täällä joskus viikonloppuna, niin täällä on aikamoinen kööri, että kun kaikki tulee yhtä aikaa. Ja nyt on tietysti ihana, kun on tilaa vielä enemmän. Toki jo ennenkin sovittiin, kun on aitta ollut, mutta nyt on paljon kivemmat nämä tilat. Ja tyttären pojat, kun oli viime viikonloppuna, eihän kaupungissa näe tähtiä niin selvästi. Ne oli tuossa ulkona ja ihailivat kaiken maailman juttuja. Kaiken näköistä ulkoilemaan, kalastamaan, marjoja kerreemään, sieniä ja muuten niin ulkoilemaan. Eihän teillä kesäaikaan sisällä niin paljon oltuunkaan. Syömisettiin melkein ulkona. No tuossa Rasivaarassahan siinä on mainio rautakauppa. Sitähän on kannatettu tuossa, kun on rakennettu näitä, mitä on tarvittu rakennustarviketta. Niin sieltä on ostettu ja sitten leipomon tuotteitahan käytetään. Ja kaupat on Rääkkylässäkin tullut käyttöön ja sitten Kitteellä myös. Siinähän minun kulkupeli on tuossa ressu alla. Tämä on kyllä kelepon vaan esitellä. 76-mallinen. Niin aina tällä käyn kahtelemassa noita marjapaikkoja ja sienipaikkoja. Niin ja kyllähän se tää paikka, kun tämmöisellä aika hienolla paikalla järven rannalla on, niin kyllähän se on mukava siinä tuossa terassilla istua saunan jälkeen ja katsella tuonne järvelle päin. On. Mitäpä sitä muuta tarvitsee talon järven rannalla. Niin. Sehän se on parasta. Niin on.